vieläkään heränneet. Kai pitää käydä herättämässä heidät. Bandu, herätys! On aamu. Pitää nyt tehdä se juttu, mitä meidän ainakaan minä kaadun. Eli meidän pitää nyt Olenpas helve kaatuja. Meidän pitää nyt tehdä se juttu, mitä meidän pitää tehdä. Eli ala nousta Bandu nyt. Bandu nouse. Heti. Joo. Älä kaadu koko ajan. Joo. Herätys. Suhvu. Kaaduit telkkariin. Suhvu. Mut äiti muutenkin telkkari aina kaatu. Sanoppa nyt muuta. Taas suhvu. Ei pidä olla täällä. Eli suhvu, herää. Miksi minä aina kaadun? Joo. Aamupalaa. Mä kuulin. Aamupalaa. Täällä jossain jotain aamupalaa. Herätys, lampi. Joo. Herätään. Ensin harjaan hiukseni. Miksi mäkin kaadun? Harjataan hiukseni. Näin. Sitten laitetaan hajuvettä. Laitetaanko roosaa vaikka päin? Pistä vaikka roosaa. Roosa. Tässä. Roosaa. Pyrin joka paikka ympäri. Sitten syötän jollekin maitokselle pussipysäkille. Haloo? Puhutaan makuista. Miksi mä puhun näin kälpäsään? Joo, okei. Mä niin tuu. Moikka. Moikka. Pysäkä siis. Ai, kun polvessa. Milloin se tulee? Ai. No niin, mä tulin nyt. Sehän on kiva. Ai. Kävellään sinne kauppaan. Shhh. Ai. Juu. Aakin tästä. He ovat edelleenkin. Jaha. Eikös tässä nyt mitään? Noniin. Täällä on. Otetaan sänky. Otetaan toi matto tai laskiipi ja puimalasit ja tämä kori. Ne voidaan mennä. Ja pussiin. Kamppeet pussiin. Mennään. Lähdetään kotiin. Heippa.
monta lappia. Katsotaan. Oh my god. Mitä täällä on? Ihmeellistä. No, mä en ota tätä. On jonkun. Ottakaa ne rahat. Onko pakko? Kyllä, ottakaa nyt. Pelkkää ne shankuun. Koska tyhjensin ne sieltä teidän päällenne. Lappusia. Äiti, rahaa. Rahaa? Täällä on arkussa. Sepä mukavaa, oikein hauska. Jatkuu. No, ha.